Vilkutus. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Tiivitaavi. Tiivitaavi. Hipsu. Hipsu. La la. La la. Pai. Teletapit, teletapit, sanovat hei, hei. Hei! Iso saali! Hupsis! Minne teletapit menivät? Hei! Teletaapero tuokio. Teletaapero telmimään. Kaikki teletaaperot tulivat leikkimään. Daada, Umppis, Baa ja Pinkki. Bää, bää. Ruuru, Duulidi, Miimi ja Nini. Teletaaperot! Teletaaperot! Hipsu! Hipsu! Lala! Violetti, Tiivitaavi! Punainen, Pai! Lala! Oli Laalaan vuoro leikkiä teletaaperoiden kanssa. Laala leikkii teletaaperot. Laala leikkii teletaaperot. Laala leikkii teletaaperot. Ai. Hei hei teletaaperot. Hei hei. Ruuru, Duulidi, Miimi ja Nini halusivat leikkiä Laalaan kanssa. Ruuru! Laalaa leikki vilkutusta. Vilkutusta! Vilkutusta! Vilkutus, vilkutus, vilkutus. Teletaaperot leikkii vilkutusta. Vilkuta, vilkuta, vilkuta. Vilkutus. Laala saa teletaaperot oikein iloisiksi. Oikein iloiset. Laala pitää teletaaperoista. Laala pitää teletaaperoista. Ruru. Darling. Mutta nyt on aika mennä. Aika mennä. Daada, Umppis, Baa ja Pinkki. Ruuru, Duulidi, Miimi ja Nini. Hei hei teletaaperot. Leikitään taas pian. Leikitään.
nähdään taas pian! Hei hei! Hei hei, Teletaapero! Tiivitaavi! Hipsuu! Lala! Bye! Lala! Katso! Hei hei! Mennään veneelle. Noi, vilkutetaan. Siellä on vene. Me vilkutetaan kapteenille. Hei! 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 Ui! Mihin me ollaan menossa, Roni? Mihin mennään? Toiselle puolelle. Okei. Okei, mennään tuonne päin. Jee! Yeah. Mua jännittää. Katsokaa! Tämä on siistiä. Tuolla! Katso toinen vene. Kaikki vilkuttavat. Hei! Iso vilkutus. Hei! Tuolla on Lilli. Vilkuta Lillille. Tuolla toisella puolella on joku. Katso tuolla. Näetkö? Hän vilkuttaa. Noachi, vilkuta. On kiva vilkuttaa. Hei hei! Hei hei! Uudestaan! Hei! Mennään tuonne päin, Roni. Me mennään veneelle. Mua jännittää. Tuolla näetkö? Tuolla! Niin. Katso, toinen vene. Kaikki vilkuttavat. Hei! Hei hei! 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 Teletaaperot nukkumaan! Teletaaperot nukkumaan! Teletaaperot nukkumaan! Teletaaperot nukkumaan! Teletaaperot nukkuu! Teletaaperoiden oli aika mennä nukkumaan. Katso, teletaaperot nukkumaan. Nuku hyvin, Ruuru. Nuku hyvin, Duulidi. Nuku hyvin, Miimi. Nuku hyvin, Nini. Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperot ovat nukkumassa. Teletaaperot nukkumassa.
Teletapit pitävät teletaaperoista. Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso halli! Iso halli! Iso halli! Iso halli! Iso halli! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Hei hei, tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, hipsu! Hei hei! Hei hei, laalaa! Hei hei! Hei hei, pai! Hei hei! Hei hei, teletapit. Hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei!